Tervetuloa Isännän pöydässä ohjelmaan. Tälläkin kertaa minulla on hyvin mielenkiintoinen vieras. Niinpä toivotankin sinut, Jussi Latvala, tervetulleeksi tähän Isännän pöydässä ohjelmaan. Kiitos. Sinä olet saanut ilon kohdata Jeesus jo aika nuorena, olit 7-vuotias. Kerro, mitä tapahtui Pohjanmaalla? No me Pohjanmaalle saatiin hevoskyytillä, sinne tuotiin semmoisia evankelistoja Keski-Suomesta. Ne tuli kitarojen kanssa semmoisia nuoria neitejä ja alkoivat pitää siellä kokouksia. Ja ne tulivat meille ja meitä piti pitää siellä 3 kokousta. Ne piti 42 kokousta yhteen mittaan. Ja siellä Norinkylässä tuli nuoria semmoinen 30 uskoon ja minun serkkuja ja sukulaisia paljon. Ja siinä sai jättäytyä sitten 7-vuotiaana. Syntini sai jättää Jumalan käsiin. Ja koko sinun perheesi tuli sinä? Joo, isä ja äiti oli pikkasen aikaisemmin tulleet uskoon ja sitten myöskin 2 veljeä ne tuli. No se oli aika huomattava määrä yhdellä tällaisella kylällä. Kyllä se oli huomattava määrä ja luultavasti se tänä päivänäkin tuossa kylässä, jossa on myöskin Teuvan lisäksi vapaa kirkko, oma Norinkylän vapaa kirkko on siellä ja se toimii edelleen, että vapaa kirkko on niin kuin korjanneet nyt näitä hedelmiä sitten. Aivan. No sä juurruit tosiaan Pohjanmaalla, mutta sitten sinun tiesi meni Tampereelle. Meni Tampereelle ja siellä todella työstettiin ja touhuttiin ja vedettiin firmoja. Joo, ja sä olet ihan oma yritys. Oma yritys tai 3 yritystä, semmoinen yritysrypää, kunnes sitten joudumme niiden kanssa luovuttamaan ja antamaan ne sitten parempiin käsiin. Aivan. No tämä vaihe, jonkinlainen saumakohta sinun elämässä, se oli myöskin raja sille elämälle, mikä sitten sen jälkeen tuli. Mikäs tuli? Kyllä siinä oli, koska Jumala alkoi sitten puhutelemaan. Minä urheilun kautta vähän vieraannuin seurakuntaelämästä ja aktiivisesta käynnistä siellä. Mutta sitten Jumala alkoi herättelemään yöllä ja sanoi, että Jussi, minä rakastan sinua ja haluan sinut uudelleen mukaan. Ja toivoisin, että sinä veisit lapsiasi pyhäkouluun. Meillä oli jo 3 tyttöä siihen aikaan. Ja minä koitin puolustella, että kyllä se on niin kuin vaimon tehtävä viedä sinne pyhäkouluun. Minä hoidan vain näitä firmoja, mutta Jumala oli vahvasti toista mieltä ja antoi semmoisen herätyksen, että niin sitä vaan lähdettiin sitten sinne baptistikirkkoon ja siellä saimme jättäytyä. Niin ja sitten sinä lähdet myöskin opiskelemaan sitten, vai oliko se tässä vaiheessa? Joo, sitten lähdin siihen, pääsin sinne Raamattu-opistoon Tampereella semmoiseksi kuunteluoppilaaksi ensin ja sain olla siellä neulasen joukon aivan kuin kamelienin jalkojen juuressa ja sain opetella vuoden sitten tätä Jumalan tietä ja tutkia Raamatusta. Joo. Se yöllinen herääminen ja Jumalan puhuttelu, niin se oli sulle aikamoinen tapahtuma varmasti. Se oli semmoinen tapahtuma, että kun sitten siellä yhtenä yönä, kun sitä oli kestänyt semmoisen puoli vuotta, niin Jumala edelleen kutsui ja sanoi, että minun täytyy, että minulla on sinulle tehtävä. Ja niin se tehtävä sitten tuli ilmi siinä. Ja sitten yhtenä yönä minä koin, että nyt se on tällä hetkellä. Minä sanoin Jumalalle, että tässä on Jumala, tässä on sinulle tämä koko kasa ja ota tämä. Ja niin Jumala uudelleen otti ja se oli valtava. Kyllä se tyyny 2-3 kertaa käännettiin nurin, kun se kastui kyynelistä. Mutta vaimo ei vielä tietänyt tästä mitään. Ja puolen vuoden kuluttua sitten hänkin jätti elämänsä Jumalaan. Aivan, ja sinun elämäsi ja koko perheesi elämä muuttui sillä hetkellä. Se muuttui täydellisesti ja meidän tytötkin sitten pikkuhiljaa huomasivat sen muutoksen ja ne olivat semmoisia uimareita, että meillä oli 230 Suomen mestaruutta ja ennätystä näiden tyttöjen hallussa ja sitten valmistautuvat harjoituksissaan menemään Moskovan olympialaisiinkin, mutta sitten ne tytöt siinä samassa yhteydessä jättäytyvät ja jättivät elämänsä Jumalalle ja halusivat olla seurakunnan leireillä ja nuorten mukana ja niin he olivat niin nuoria kuin 12 ja 14-vuotiaita, niin se oli kuitenkin se huippu-urheilu, se oli aika kovaa, että joka päiväistä harjoitusta. Eli tavallaan Jumalan piti enetä ja Jumalan piti enetä siinä ja meidän erittäin viisas pastori Tampereella sanoikin, että kyllä se näin on, että kun sä itse tiedät, niin kuin minä olin ennen myöskin urheilu, että kuinka se ottaa se urheilu koko ihmisen. Ja parempi on niin, että Jumala saa kasvaa ja ihminen vähenee ja sellaista työtä meidän sitten on nyt täytynyt kulkea ja sitä tietä on ollut ilo kulkea. Tästä kun puhut urheilusta, niin tässä ihan välissä vaan teen
ihan semmoisen havainnon olen tehnyt, että tästä urheilusta on tullut monelle suuri epäjumala. Ei ainoastaan urheilijoille, vaan näille penkkiurheilijoille. Joo, se on. Ja toiselta puolen tietenkin se on hyväkin asia, että myöskin uskovien urheilijoiden kautta on tullut uskovia urheilijoita, joka on valtava asia. Mutta kyllä se vaan semmoinen, että se aika voimakkaasti kasvattaa sitä ihmistä itseä ja siinä unohtuu Jeesuksen, Kristuksen tarkoitus meidän elämäämme. Aivan. No hänen tarkoituksensa sinun elämässäsi johti sitten niin kuin näihin pastorin tehtäviin. No minä pääsin sitten opiskelemaan sinne vaikka niin kuin kuunteluoppilaan sen Tampereen Raamattuopisteen Jouko Neulasen kanssa ja hän oli meillä opettajana ja se oli kyllä erittäin antoisa vuosi ja tuon vuoden jälkeen meidät sitten kutsuttiin Kajaanin baptistiseurakunnan työntekijöiksi ja siellä meillä alkoi sitten semmoinen herätys, joka oli enemmän niin kuin alkoholistiherätys, mutta se tuotti tosi hyvää tulosta. Että meillä oli erittäin menestyksessä ja oikein voi sanoa, että semmoinen hyvä pieni herätys siellä oli. Joo, sielläkin varmasti alkoholi oli tehnyt jo paljon tuhoja. Kyllä alkoholi oli tehnyt ja tuhoinut näitä ihmisiä paljon ja kuitenkin sitten semmoinen ihmeellinen näky siinä oli, että ketkä alkoivat uhraamaan siitä pienestä päivärahasta tai tämmöisestä, niin ne alkoi selvitä nopeammin ja samaten sitten he löysivät puolisoita, että me saatiin pitää häitä siellä aika monta, 5-6 hääpariakin meillä oli jopa vuosittain, että se oli semmoista menestyksen aikaa. Joo, tuossa kun kiinnitin huomiota, kun sanoit, että alkoivat uhrata, eli ne olivat varmasti hyvin vähävaraisia. No, ne oli vähävaraisia. Ne ihmetteli sitä, että kuinka heidän täytyisi nyt sitä päivärahasta, pienestä päivärahasta tai eläkkeestä uhrata. Mutta kun heille opetettiin, että kyllä se kannattaa uhrata. Se kannattaa ehdottomasti uhrata, koska Jumala huomaa taivaasta meidän sydämemme tilan ja se on juuri se koettelemus siinä. Ja kun ne, jotka tämmöisen päätöksen teki, että he toivat sinne seurakunnan kassaan sen kirjekuorensa ja laittoivat sen kolehtihaaviin, niin tänä päivänä vielä nämä nuoret on uskossa ja ne löysivät puolison ja ne menivät eteenpäin ja niillä on jopa isoja, jopa 8-henkisiä perheitä on näiden lasten. Joo. Kyllä tässäkin on havainnut, että tässä Suomessa niin tämä antamisen ymmärtäminen, niin se on kyllä hyvin vaikeaa, että me pidetään sitä rahan reunosta kiinni viimeiseen asti ja me pelätään, että se katoaa. Joo, ja kuitenkin minäkin heille opetin, että se on se siemen, minkä te annatte. Jos te annatte siihen semmoisen pienenkin rahan, niin se on se siemen ja se Jumala on luvannut siihen 30-kertaisen, 60-kertaisen, jopa 100-kertaisen kasvun. Aivan. Ja tämän siemenen antaminen on se siunaus ja ne huomasivat nämä alkoholiset pojat, että näin se oli. Joo, kyllä. No sinä sitten siirryt muihinkin kaupunkeihin sitten sitten meidät pyydettiin Varkauteen ja työntekijöiksi sieltä ja me olimme siellä sitten semmoisen 5-vuotiskauden, jossa oli taas sitten aivan erilainen työ. Siellä oli nuorisotyö ja meillä tuli siellä uskoon 20 nuorta koulutyön kautta, kun meillä ei ollut siellä nuorisotyöntekijää, niin minä vanhana miehenä sitten olin myöskin nuorisotyöntekijänä ja kävin siellä kouluissa ja saamme semmoisen herätyksen ja näistä 20 19 täyttyi pyhällä hengellä ja se oli aika elämää ja se oli iloa ja me tehtiin paljon katutyötä ja jopa suoritettiin sitten talojen purku talojen hajottamalla ja siivoamalla eri firmojen piha-alueita, niin me tienattiin 15 nuorelle Israelin matka. Kyllä. Ja sitten kohti Turkua vai oliko se? No sitten mentiin Turkuun ja siellä me olimme sitten, tai toimin siellä seurakunnan isäntänä ja sitten myöskin tämän lähetystyön vetäjänä ja sitten itse jouduin siihen lähetystyöhön hyvin voimakkaasti mukaan. Juuri tästä lähetystyöstä niin sitten puhummekin seuraavana. Sulle tuli ihan selkeä näky ja siirryt itse juurillesi Pohjanmaalle ja sieltä kautta olette tehneet tätä työtä. Joo, sieltä Itä-Virosta semmoinen lähetystö, kun ne oli kuullut meidän Kajaanissa, että siellä tuli tämä alkoholisen herätys ja ne tulivat pyytämään meitä puolisonen kanssa käymään siellä Itä-Virossa tutustumaan heidän vaikeeseen seurakunnan tilanteeseen. Ne olivat juuri aloittaneet uuden seurakunnan semmoisella slummialueella ja siellä oli semmoisia Rummun ja monista muista vankiloista vapautettuja, 4-50 vuotta istuneita miehiä, niin lapsia kun laitettiin kouluun, niin nämä varastivat niiltä ne laukut ja reput ja silloin täytyy aina saattajat laittaa näille lapsille koulumatkoille hakemaan koulusta ja viemään kouluun ja tähän he pyysivät meiltä sitten apua.
Ja te lähditte. Ja me lähdimme auttamaan ja kiiteltiin Jumalaa, että Eestin valtio on niin hyvä, että he passittaa nämä Itä-Viroon sitten nämä tämmöiset, että ei heidän tarvitse koko Eestiä kiertää, vaan siellä evankelioituin näitä ihmisiä, jotka olivat todella laitapuolen kulkijoita. Siellä ilmeisesti on aika paljon venäjänkielisiä sillä alueella. Tällä alueella oli siihen aikaan, sanottiin, että on noin 90%. Tänä päivänä se prosenttiluku on noin 86% venäjänkielisiä, eli noin 350 000. Kyllä. No miten siellä tänä päivänä tuo alkoholi ja muu, onko se suuri ongelma? Kyllä se huume ja alkoholi on todella suuria ongelmia siellä. Siinä, ensin kun me vietiin niitä kuormia ja me joudumme vähän nämä lihat ja ruuat piilottelemaan tullilta. Ja kun ne vietiin sinne niin meillä oli vähän se vanha auto ja se Iveco jo vähän kallellaankin ja ne lihat sulivat siellä. Ja me olimme viemässä niitä kuormia, niin eräänkin seurakunnan pihan se koiralauma, iso koiralauma haistoi sitten sen verisen lihan ja sen veten, mikä sieltä autosta tuli ja ne seurasivat meitä kirkosta toiseen. Meillä on 8 eri seurakuntaa ja koiralauma tuli aina mukana. Ja minä emännälle sanoin, että on sinun vuoro kyllä mennä aina aukaiseen nuo auton ovet, kun koirat on siinä juoksee. Oli 60-70 koiraa. Mutta 2 kuukauden kuluttua oli kova talvi, niin niitä koiria ei näkynyt enää missään. Ja me kyseltiin, että missä ne koirat on. Niin ne sanovat, että kyllä ne poliisit on vienyt. Mutta sitten me olimme erään vanhemmistoveljen luona yötä ja siellä aina majoituimme. Niin hän tuli illalla tulkin kanssa sanomaan, että kyllä Jussi, minun täytyy tunnustaa, että meillä on ollut niin kova talvi, että kyllä ne koirat on syöty. Ihan totta. Semmoisessa tilanteessa me olimme siellä. No kyllä siis, ja se oli vuosi, mikä vuosi? Se oli nyt 8 vuotta tästä takaisin. Eli siis aika tuore juttu. Joo, aika tuore asia se oli ja nyt niitä koiria ei ole näkynyt, mutta silloin niitä irtokoiria siellä oli. Et kyllä se oli meillekin tosi yllätys. Joo, kyllä te olette tärkeää työtä tehnyt ja teette edelleen, kun te viette sinne ruokaa. Joo. Nyt me ollaan pystytty viikoittain viemään jo 12 vuotta joka viikko kuorma. Kyllä. No siellä on myöskin monenlaisia Jumalan ihmeitä näkynyt, myöskin on tullut terveeksi. Kerroit yhden tällaisen tapauksen. Joo, jotenkin Jumala on opettanut tämän työn, koska se on aika raskasta ja me koko yö aina valvotaan, kun me mennään sinne ja sitten olemme siellä perillä ja pidetään kokouksia ja käymme kokouksissa ja yksityisten ihmistenkin luona, mutta me olimme suomalainen ryhmä, siitä meitä oli 4-15. Me olimme vierailulla siellä semmoisen vaikeavammaisten invalidilasten luona ja heillä oli semmoinen koti, mitä me olimme auttanut monta vuotta. Ja me olimme vienyt semmoisia pehmoleluja sinne ja ne kaikki pojatkin oli 30-vuotiaita, mutta ne ei henkisesti kehittynyt, kun on 4-5-vuotiaaksi ja kukaan ei puhunut aivan jonkun tuntemattoman sanan. Ja kun ne lelut oli siinä lattialla ja ne pojatkin oli valinneet omansa ja kaikki lapset, noin 30 oli saanut niitä pehmoleluja, niin mä sanoin, että eiköhän me kiitetä taivaan Isää, että se on antanut Suomessa niin hyviä isiä ja äitejä, jotka antavat nyt nämä lelut teille ja me saadaan ne tuoda. Ja niin ne lapset omalla metelillään sitten ilmoittivat ja ymmärsivät tulkin sanan, että nyt rukoillaan. Ja minä peruutin jonkun askeleen ja aloin rukoilemaan, kiittämään Jumalaa siitä kodista ja Suomen isistä ja äideistä, jotka meille tuo näitä tavaroita ja nämä lasten lelut. Ja kun siinä rukoilin, niin eräs tyttö oli pudottautunut sieltä sohvalta ihan perältä ja lattialle ja tämä tyttö oli kuulemma ihan kampurajalka, jonka lääkärit oli todenneet, että koskaan ei tule kävelemään. Ja hän käveli siihen minun luokse noin 5-6 metriä ja sarttui minun käsiin ja askelsi koko ajan, kun minä rukoilin silmät kiinni. Enkä tietänyt tästä tapahtumasta mitään. Sitten se äiti alkoi huutaa valtavasti, että Jussi, että se lapsi ei ole koskaan kävellyt ja lääkärit sanoivat, että se ikinä ei tule kävelemään ja nyt se käveli sinun luokseen. Ja sitten näytti paperit, jotka ne oli lääkärit tehneet, että hän ei todella tule kävelemään ja nyt tämä tyttö sitten, tai äiti sanoi, että kyllä Jussi, tämä lapsi, se tulee sinua vastaan nyt ensi viikolla, kun sä tulet niin jo juosten. Ja niin terveet ne jalat oli ja me ihmettelimme niitä. Mutta Viljanmaan Juha, Etelä-Pohjanmaan poika, sitten meni viemään sen kuorman ja oli ulkopuolella sen aitauksen. Heillä lapsilla semmoinen koira, mikä vartioi heitä. Ja Juha sieltä itki siellä autossa ja soitti minulle ja sanoi, että se tyttö, kuule Jussi, tulee kävellen tuolla lumihangessa. Kengät
silloin kyllä väärässä jalassa, mutta se tulee aukaisemaan tätä porttia ja ottamaan koiraa kiinni. Että tämmöisiä ihmeellisiä asioita se Jumala tekee. Aivan. Ja juuri kun puhut tästä rukoilemisesta, niin tämä rukoileminen on tärkeä. Rukoileminen on tärkeä ja Jumala on opettanut siihen rukoukseen ja mä olen pitänyt semmoisia rukouspaastoja, että joskus puoli vuottakin mä laitan herätyskellon herättämään kello 4 ja menen sinne omaan rukouskammioon ja tämän Jouko Neulanen Raamatuopiston johtaja sanoi, että ota Jussi sitten semmoinen paperi ja kynä ja laita ylös, mitä Jumala sulle puhuu sitten, kun sä olet tunnin rukoillut. Ja no eihän mulla riittänyt tunniksi asiaa ensi alkuun, mutta Neulasen Jouko tälleen antoi hyvän neuvon, että laita vaimosi sukulaiset ylös siihen paperille, laita omat sukulaiset, kaikki seurakuntalaiset, missä olette olleet ja tuttavat. Ja nyt tässä mun rukouskirjassa on sitten 660 nimeä suurin piirtein. Ja minä kun luettelen ne Jumalalle ja paha sanoo, että kuule, se on kuin puhelinluettelo, sitä ei kannata lukea. Mutta kuitenkin Salomäen Seppo ja Salomäen Jouko ja Maarit, heidän siskonsa, ne kaikki tulivat uskoon ja minä näytin saatanalle tätä kirjaa, sanoin, että kato sä valehtelit taas, että nämäkin on tullut uskoon, kun me ollaan rukoillut, että me vaan jatketaan tätä rukoustaistelua. Joo. Ja niin minä sitten olen siellä ollut ja laitan siihen paperiin ylös, mitä se Jumala sanoo ja usein se on niin, että ensimmäinen asia on siinä paperissa, että Jussi, mene tuonne makuukamariin uudelleen. Herätä sun vaimosi Hanna, pyydä anteeksi sitä eilistä käytöstäsi ja sinä kuitenkin huudit ja ärjyit sulle vaimollesi, etkä pyytänyt illalla anteeksi, vaan menit vaan sinne toiselle laitaan nukkumaan sinne sänkyyn. Ja niin minä menin sinne kamariin sitten 4:30 aikana ja herätin vaimoni ja pyysin anteeksi ja annoin pusun poskelle ja tulin uudelleen rukoilemaan. No toinen asia siihen paperille tuli, että Jussi laita televisio pois. Ja sitten mä sanoin, että ei Jumala, ei se on liian kova läksy nyt tuo, että mä olen urheilumies ja kohta tulee olympialaiset. Mutta Jumala vaan sanoi, että Jussi laita pois, että sinulla menee Raamatun luku aikaa niin paljon tuon television kanssa, että sä katot mukamassa sieltä uutiset, mutta sitten katot kaikkia muutakin turhaa. Ja sulla menee Raamattu tuntien tekoaikaa, että laita se televisio pois. Mä tiesin, että minä en näin rukoile enkä ajattele, vaan se oli Jumala, joka puhui. Ja mulla oli harmi siinä, kun veljeni oli antanut juuri mulle sellaisen leveän hienon television, että laittaa nyt tuo uusi televisio pois. Mutta laitoin aivan tuskaa tuntien siihen viivan yli, että minä laitan sen pois ja lupasin Jumalalle. Ja vaimoni heräsi 6:55 ja tuli siihen ja sanoi, että katsotaanpas nyt uutiset vielä. Minä sanoin, että no ei katsota enää, että kun minä lupasin Jumalalle, että laitamme sen television pois, niin sanoin, että se on hyvä, että laitetaan vaan, kun sä aina katot sitä vaan jatkuvasti ja menee aika siinä. Mutta katsotaan vielä nämä uutiset, ja niin hän laittoi sen virran päälle. Ja samalla televisio räjähti oikein todella kovalla äänellä ja kauhea savu tuli sieltä pitkän aikaa ja minä olin vetämässä semmoista isoa lattiamattoa siihen päälle, että se sammuisi, mutta se kuitenkin sammui. Me 3 päivää sitä huonetta me joudumme tuulettamaan ja minä sanoinkin, että kyllä paha haisee pahalle. Eli se oli todella kirpeä haju. Mä sanoin, että tällaiselta se paha haisee juuri ja olimme iloisia, kun sitä kuumaa televisiota lykkäsimme sitten ulos emännän kanssa. Mitä sä ajattelet, kun sä ajattelet näin, että sä tiesit ja olit luvannut Jumalalle, että sä et enää katso niitä ja kuitenkin sitten päätitte vielä tehdä, niin tämä varmaan puhuttelisi. Joo, me koimme sen, että Jumala on näissä asioissa meidän kanssa tosissamme ja Jumala haluaisi, että me todella mitä hänelle sanotaan, niin se pitäisi paikkansa meidänkin puolestamme. Ja emme lausuisi semmoisia asioita, mitä me emme sitten pysty toteuttamaan. Kyllä. Ja kun kerroit tuosta luetteloista, kun sä rukoilet satojen sukulaisten ja muiden puolesta, että siinä hyvin helposti niin kuin liha ajattelee, että tämä on vaan mun hokemista. Joo, kyllä. Näin se ja paha innostaa, että se on niin kuin puhelinluettelossa, jota turha lukee. Mutta Jumalapa ei ole se. Se antaa sieltä niitä ihmisiä pelastua silloin tällöin. Ja kysymys on kuuliaisuudesta. Kysymys on kuuliaisuudesta ja siitä tottelemisesta, että Jumalaa.
Ja juuri se, että se alkaa se parannuksen teko siitä itsestä. Että niin kuin Jumala sanoo, Jussi, mene sinne makuukamariin. Niin. Pyyrä anteeksi, tee itse parannus. Ja nyt sen jälkeen, kun se on se anteeksi anto saatu, niin on aivan niin levollinen rukoilla ja olla edelleen jatkamassa sitä työtä. Ja sitten kuuntelee sitä Jumalan puhetta, että mitä se Jumala nyt sanoo. Ja tämän jälkeen, kun se televisio pamahti ja kuitenkin samana aamuna tuli siinä sitten vielä kolmas semmoinen, että 2 nimeä Jumala antoi, että mun täytyy kello 8 soittaa Tampereelle eräälle insinöörille, että tämä insinööri tulee nyt uskoon. Ja kun mä hänelle soitin, niin hän sanoi, että no eihän se nyt tällä tavalla, että kyllähän on syntinen mies, mutta eihän sitä nyt tällä tavalla voi sitä parannusta tehdä, että kun sinä olet Norinkylässä ja hän on Tampereella. Minä sanoin, että kuule, meidän Jumala on henki ja hän on Amerikassa ja hän on Venäjällä ja Eestissä ja hän on siellä Tampereella ja hän on Norinkylässä. Että kyllä Jumala kuulee ja jos sinä nyt tunnustat ja pyydät synnit anteeksi, niin minä siunaan ne täältä anteeksi. Ja hän sanoi, että tehdään näin. Ja minä sanoin, että minä saan siunata hänen synnit anteeksi ja hän oli meidän Tampereen toimiston johtajalle sitten ilmoittautunut illalla, että hän on aamulla tullut uskoon. Ja vajaan 2 viikon kuluttua osti kuorma-auto ja alkoi ajamaan näitä meidän ajoja. Joo. Että näin se Jumala toimii. Sinä kerroit myöskin sellaista ihan mahdottomasta tilanteessa, että teidän piti viedä 16 kuormaa ennen joulua Itä-Viroon. No se oli niitä Jumalan ihmeitä ja todella sitä, että mä olin niin kuin tosissani asiasta, koska mä sanoin Jumalalle, että nyt meillä on marras-joulukuulla vietävä 16 kuormaa. Katulapset täytyy saada ne pakettiinsa. Meillä oli varattuna 3000 joululahjaa katulapsille osa ja osa suurperheiden lapsille ja yksinhuoltaja äitien lapsille. Ja he tarvii ruokaa joka kuormassa 1000–1500 kiloa ja vaatetta, uudet vaatteet jouluksi. Ja tällä tavalla puhuin Jumalalle ja sanoin, että nyt minä en ehdi pitää kokouksia, minä en ehdi enää hommaamaan niin paljon rahaa. Ja tiesin, että meillä on 300 meidän eläketilillä ja humanitaarisella keräystilillä meillä on 200 euroa, eli yhteensä 500 euroa. Mä sanoin, Jumala, minä otan visalla polttoaineet ja lähden viemään tätä kuormaa. Ja kun sinulla on maat ja mannut, niin jää sinä hommaamaan tänne rahaa. Tehdään tämmöinen työnjako. Ja niin minä lähdin sitä kuormaa viemään ja tuli marraskuun 3. päivä. Niin meidän eräs kuljettaja, joka meillä hoitaa tietokonetta samalla, niin tuli huutaa mulle sinne ulos, että Jussi, miksi meillä on niin valtavan paljon rahaa tilillä? Mä ajattelin, miten siellä nyt niin paljon voi olla, kun se juuri oli se tili tyhjä ja minä tyhjäsin sen. Niin ja sanoi, että sinne on eräästäkin paikasta tullut 10 000 euroa. Ja tällä 10 000 euroa, kun mä olin Jumalalle puhunut, että nämä 16 kuormaa maksaa 7 600 euroa. Ja Jumala oli laskenut vielä, että me tarvittiin siihen meidän kylmäautoon vielä uudet renkaat. Ja niin me saatiin ne uudet renkaat ja joka kuorma vietyä sitten ennen joulua. Ja kyllä me olimme todella kiitollisia Jumalalle. Kyllä siinä vähän itkua tuli, mutta se oli sellaista iloisen itkua. Mutta kun sä teet tätä työtä koko ajan, voi sanoa, että niin kuin uskossa, lähdet sinne ja on monenlaista, niin myöskin on varmaan hirveän tärkeää, että saa näitä vastauksia ja rohkaisuja. Kyllä se, ja kyllä se Jumala on joskus vitsikäskin. Jumala antoi sitten, kun mä sanoin, että kun meillä on henkilöautoakaan ollut ensinkään, ja Jumala, sä tiedät, että me tarvittaisiin sitä, että me mennään näillä kuorma-autoilla aina kirkkoon, ja me ollaan sovittu, että me ei koskaan mennä 2, jos on mahdollista, niin me otetaan naapurin vanhoja mummuja mukaan, ja Hangaskylästäkin aina otettu, kun mennään Kauhajoelle, ne mummut sitten sinne auton hyttiin, ja vaimoni joutuu sinne takakoppiin sitten meneen kylmään, ja tuiskuu, ja kesällä pölyisee, ja se rukous jää siihen, mutta kun mä menin ulos ja 20 minuuttia tein töitä, niin sitten minulle soitettiin, että olenko mä se Latvalan Jussi, joka teen Irän työtä. Mä sanoin, että kyllä mä olen. Ja sanoin, että kun he oli rukouksessa aamulla ja Jumala sanoi, että he osti uuden henkilöauton ja he rukoilivat, että kenelle he antaisi sen vanhan auton, kun se on nyt tosi hyvä, 7840 Volvo ja automaattivaihteen ja 220 000 ajettu, tämä rouva sanoi. Ja he ei tunne täällä ketään, mutta he kysyivät Jumalalta, että sano nyt kenelle annetaan, että kuka tarvii. Ja Jumala 2 kertaa oli kuiskannut tälle rouvalle, että anna Latvaloille. Ja hän muisti, että mä olen Kauhajoella ollut saarnaamassa helluntai-kirkossa ja hän oli ollut siellä kuulemassa, kun he ei tunteneet ketään, kun olivat Lapista muuttaneet. Ja niin me saatiin tuo auto ja me ollaan tosi iloisia Jumalalle ja kiitollisia. Ja taas molemmissa päin puhelinta itkettiin. Joo, kyllä tämä
Tämä on kiva kuulla, mitä Jumala tekee ja myöskin se, että pitää niin kuin hyvin aralla paikalla suhteessa Jumalaan, kun tätä työtä tekee, eikö niin? Kyllä se niin on. Se on niin niistä rukouksista valtavasti kiinni, koska nämä asiat on niin suuria. Ja joskus vaimoni itkee joskus sitten siellä ja laittaa niistä säkeistä lapsille, valitsee niitä tavaroita, uusia tavaroita pitäisi olla, mutta aina ei ole. Ja kuitenkin hän sitten itki kerrankin, kun mä menin navettaan ennen joulua ja sanoi, että pitäisi olla lapsille joululahjoiksi uusia lahjoja. Ja kuitenkaan ei ollut ja hän siellä vaan tyhjäsi niitä ja itki ja tuhutti ja rukoili Jumala. Mä sanoin, että tämä on sellainen märkä rukous meidän äitiltä nyt, että kyllä Jumala sen kuulee. Ja kun se meni vajaa viikko, niin valionjohtaja soitti ja sanoi, että he on laittanut teille 3000 voipakettia teille niihin katulasten paketteihin. Turun tulli soitti ja ilmoitti, että he antaa teille 6000 paria kenkiä. Ja sen jälkeen vielä soitti Manna-apu ja sanoi, että heillä on 3000 kiloa teille suklaata, tulkaa hakemaan. Ja kaiken kaupan päälle Halpahalli soitti, että heillä on 11 trukkilavaa kolitsivaatteita teidän katulapsille, että tulkaa ne hakemaan. Niin kyllä aina kun Hanna kuuli nämä ja vaimoni kuuli nämä, niin aina itkurukous tuli, mutta nyt tuli kiitosrukouksena Jumalalle. Aivan. Kyllä tämä on ihmeellistä. Sinun kanssasi menisi vaikka kuinka pitkä aikaa keskustella, mutta tuo kello on kulkenut siihen malliin, että nyt Jussi on aika rukoilla meidän katsojien puolesta ja katsot tuonne kameraan ja katso mitä Herra antaa sinulle. Meillä on täällä ihan semmoinen Raamatun kohta, jossa tässä evankeliumi Johanneksen mukaan 15. lukuissa sanotaan, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja se tapahtuu teille. Martti, tämä on meille ennen kaikkea myöskin. Joo. Jumala haluaa näin meitä viedä eteenpäin ja hän tahtoo meiltä vaatia sen oman osamme, mutta sitten kunhan me olemme sen oman osamme hänelle antaneet, niin hän ottaa meidät täysin. Kiitos taivaallinen Isä, että sinä kuulet meitä, sinä siunaat tätä Jumala kallis Martin ja hänen ystävänsä ja rakkaansa työtä. Sinä siunaat tuota työtä, jota täällä tehdään. Sinä annat Jumala voimasi, sinä annat näkysi. Sinä haluat kuulijoille sanoa, että luottakaa minuun. Minä rakastan teitä, minä parannan teitä, minä hoidan teitä, minä vien teitä eteenpäin, mutta älkää epäilkö sitä, vaan luottakaa minuun. Minä hoidan teidän asianne. Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä. Aamen. Kiitos Jussi ja tässä vielä ihan lopuksi vaan totean, että teillä on sitten tuolla heinäkuussa sellainen Itä-Virossa tällainen tapahtuma, jossa on sitten opetusta ja kaiken näköistä. Mitäs kaikkea siellä on? No se on todella semmoinen sosiaalinen suurmissio, kun Jumala minulle sanoi. Ja minä oikein ylös katsoin, että mistä se ääni tuli. Sanotaan, Jussi, järjestä Itä-Viron sosiaalinen suurmissio. Ja se on siellä Jöhvissä, meidän alueen keskellä. Ja se on siellä stadionilla. Ja minä sanoin, että ei jos olla Jumala nuorempia. Mutta Jumala vaan sanoi, että Jussi, järjestä sosiaalinen suurmissio. Mä olen tottunut nyt jo tottelemaan Jumalaa. Se on 16-18.7. Ja me toivomme sinne ja viemme sinne nyt myöskin sosiaalisia tarvikkeita, me viemme apuvälineitä ja me viemme sinne myöskin näitä sairaala- ja äitiyspaketteja 600 kappaletta, koska nyt on semmoinen tilanne siellä, että siellä äidit eivät saa mitään, kun lähtee sairaalasta, ne on lasten kanssa. Kiitos Jussi, että tulit tähän minun kanssa keskustelemaan ja minä haluan meidän kaikkien puolesta siunata tätä työtä, mitä arvokasta työtä teette siellä Itä-Virossa ja kuinka moni lapsi saa avun teidän kauttanne. Siunasta työllesi. Kiitos.